Huhhuh, vittu. Selvittiin. Oli aika tiukka. Oli pikkasen tiukkaa meinaa. Ei vittu. Huhhuh. Tuli punaista ketjua. No. Onks sulla punaista ketjua? Ei oo mitään. Alright. Onks sulla tota... Pysy siellä ylhäällä, mene takas ylös. Niin joo. Onks sulla tota mulle ammuksia tai välineitä tähän? Ah joo, itseasiassa mulla tais jäädä täältä näin tullu näin tähän väliin. Joo. Mä katon vielä nopeasti mitä mulla on tarttunut matka. Joo, mä pudottelen sulle tähän näin tota. Joo, onks sulla itelläs ruokaa tai juoma? Venas hetki. Tossa on noi ammukset nyt sulle. Joo, mä en oota, että mä saan napattua ne tosta. hetkinen, mulla on itseasiassa... Eiku ei mitään. Ei. No eikö sulla oo mitään? Ei mulla oikee. Onks sulla tota revolveri? Ei, ammuksia kyllä siihen on. Mulla on kans täällä yhdet revolverin ammukset. Suljetaan laukku. Saisin noin mulla on ainoastaan vettä. Joo, mulla on kaksi tölkkiä kolaa. Mä en nyt jostain kumman... Noniin. Okei, okay, toiset tuli. Mitäs vittua? Pudotaan tohon noin. Ei, hetkinen. Tosta pudotetaan revolverin ammukset tohon noin. Mä en tarvitse. Mulla on nyt noin ammukset. Kato, ei sulle nyt tarttunut mitään. Hetkinen. Mitä vittua tapahtuu? Jaa, hetkinen. Ton pystyy muuttamaan tolleen. Okei. Okay. No mä droppaan joka tapauksessa. Annoiko sä tähän soodakänin mulle? Eikö se on sulla? Ei kun mitä? Ei kun se tippuu maahan, kuten kun mä otin noita ammuksia. Niin, tossa se on. No sä voit napata sen siitä. Joo, ihan mitä vaan. Jos sulla on tilaa, niin onko sulla tossa... Joo, kyllä mun tilaa. Niin tossa repussa mulla on vaikka kuinka vielä tilaa. Tossa on revolverin ammuksia, mä voisin ottaa ne messiin. Noin, close. Mä oon ainakin ihan valmis tota niin. Joo, mä oon aika lailla kanssa, että... No. Aha. Sovitaan vaikka, mä menen eeltä, että tehdään sillä lailla nyt tästä edestä. Kumpikaan ei ryssi samaan aikaan eteenpäin. Toinen menee ja toinen pitää backupia. Joo. Jos tulee hätä, niin sitten juostaan tänne talon sisään. Joo. Ei. Meno, älä tuu perään. No. Kyttää vaikka tässä ovella. Mennään hissukseen, koska tota... Tuo alalla on tumpea vitusti. Sisäpihalla ei näkyny. Tuu lato on turvassa. Tuu tänne. Nopea hölkky vaan sisällä. Okei, siinä on kirves. Saat sitä napattua messiin. Mä katon, haluan tutkia nopeasti vaan, mitä täällä on. Täällä on saatana mitään. Mulla itellä on kans kirves. Alright. Okei. Katsotaan, saanko mä sitä... En saa mukaani. Joo, voi vittu. Mä saat siellä. Joo, mä tässä. Tutkitaan tää. Jep. Ja hissukseen tästä inee. Tokana, ei vittu! Vittu! Mitä? Vittu, tuli sisälle saatana. Missä sä oot? Sä menit tästä ovesta. Joo. Mä menin tuolla sivuovesta. Hei, nyt rupee kuuluu. Niin kuuluu. Turvassa se ovi. No. Saanko mä laittua sen kiinni? Vitu. Okei. Okay. Täällä olisi sulle ammuksia. Oota hetki. Tuo on pari zombia. Okei, kivääri lataukseen. Mulla ei saatana tilaa, saaks sä mulle kannettua niitä? Mä oon ihan vitun täynnä. Ei vittu, kato, metsästyskivääri! Niin. Itseasiassa haluatko sä sen ottaa, koska mä en... Käveläks sä seinää päin? En tällä hetkellä. Alright. Paasti vaan näyttää sitten. Mä tsekkaan itseasiassa tästä näin, pystyyks näille tekemään jotain. Käyköhän noin samat ammukset, kato. Ei itseasiassa käy. Mä katoin vaan, että siinä oli niinku noita. Mitä ammuksia siinä on? Siinä on tohon metsästyskivääriin ammuksia. 7x6, ne voi vittu. Ei tuu kyllä kauppoja.
Sulla vissiin oli aika paljon nyt siihen kivääriin ammuksia. Ja... Joo, tää on ihan helvetisti. Joo. Pitäisköhän mä en tota... Tutkiks sä ton toisen? Tutki, joo. Oven tuolla. Zombi. Joo. Konttaaja. Joo. Noni. Joo, sä kerkesit. Suojaa, sillä ei ole mitään. Pelkkä tyhjä. Takaa tulee. Joo. Vittu, ammu saatana! No, mitä vittua tää... No, ase käte. Joo, mä juoksen, juokse karkuun. Ai vittu, sä vissiin ammuit mua. En ampunut. En tiedä, mä vuodan vertaa, missä sä oot. Tässä näin. Tän vitun zombin kanssa. Saaks sä ne tapettua? Joo, ne on hoidettu. Voi vittu. Tällä oli safkaa. Miksi mä nyt voi vittu pandake itteeni? Me inventorin kautta se täytyy tehdä. Joo, no mä yritin, mutta ei vittu onnistunut. Ja nyt mä en tiedä, missä se mun pandake on. Pääsikö millään vaikka tänne näin? Joo. Näetkö tässä maassa missään pandake? Mä kaksoisklikkasin sitä vittu pandake. Ai kun se on tuolla nyt. Mitä mun pitää tehdä? Hiiren oikea pandake maa sieltä. Noni, hua. Joo. Ei vittu. Joo, sulla ei tuota ensiapukoulutusta ollut vielä. Ei, lähdetäänkö pois täältä? Hei, tuolla on taloja kans täällä näin. Joo. Siellä on myös zombeja. Tutkittiinko me kaikki täältä? Joo. Tuo on vittu kuhisee zombeja. Niin kuhisee, siellä on ihan saatanasti tuo toisella puolella. Onko sä nyt missä? Tuu tänne. Mä mennään täällä tätä metsän viertä. Mä kompastoin tossa. Oho. Kengännauhoja. Kumppareiden kengännauhoja. Jep. Mennään tänne vähän ylemmäs tänne mäkeen ja tutkitaan tilanne täältä kauempaa. Jep. Nähdään vähän tarkemmin, että mitä me ollaan oikeastaan tekemässä. Okei, siinä on se eka kusipää kävelee tossa alhaalla. Jep. Noin taloihin itseasiassa pääsee mitä tuolla on. Jos mä niin pääsee. Pitäisköhän toi yksi kusipää ottaa pois pelistä? Ootas hetki, mä katon vielä tälle. Vai olisikohan vähän se vaan liian turhaa? Mä luulen, että me pystytään kiertämään noin kaikki. Mitä pienempi kulutus, sen parempi. Niin. Vähän kyykyssä. Tuo on pari taloa, mihin pääsee. That's it. Okei. Katotaan ihan kunnolla tää. Tossa on zombiet ja alhaalla. Niin onkin. Pitäisikö mun koittaa napata se? Jos sä saat sen yhdellä. En oo varma. Onko sä valmis ampua sitä, jos se lähtee mun perään? Joo. Päähän osu. Osuma. Kuoliko se? Kuoli. Kuoli. Okei. Okay. Kukaan ei huomaa. Jep. Tää mennään vaan alemmaks sitten suoraan sillään, että... Mä tuun sinne sun tykö. Parempi olla vaan kaksin koko. Mä tsekkaan, että onks täällä mitä. Pengoks sä ton ruumista? Joo, sillä oli tota... hetkinen, ei itse asiassa toi ei oo mahdollista. Mä tarvin lisää näitä, mä siirrän nää reppuun. Hetkinen. Onko tossa kaksi zombia vai näekö mä vittu väärin? Ihan tossa vieressä. Missä? Oikealla. Oho, kato vaan. Pitäisköhän mä en ottaa ne pois pelistä, tuu tänne ylemmäksi. Taisin pudottaa just noi ammukset, ihan sama. No, otetaanko vai eikö oteta? Mä tuun kanssa siihen vähän ylemmäs. Nopea ennen kuin ne kävelee liian pitkällä. Ready. Mä katon vielä tähän ympärillä. Tuolla yksi tuolla tien kohdalla. Saatko sä sen pidemmällä olevan? Ei vittu tossakin. Tohon spawnas vissiin lisää tai jotain. Niitä on nyt taas ihan vitusti tossa. Niin kyllä on. Ei tässä oo mitään järkeä. Joo, ei tää ei oo sen arvonen tää paikka. Ei vitussa. Joo. Lähetään jatkaan sinne päin, jos siellä olisi se... Tosiaan se yksi kaupunki.
Jep. Tekolla juosta tässä metikon reunalla. Joo. Silloin koittaa olla mahdollisimman epänähtävissä. Niin. Jep. Kunhan ei ihan liikaa herätä huomioon. Jep. Sulla toi yskä vaan pahenee. Jeps. Se on vähän heikko. Sä tuut siinä, mä penaan sulle taas mennä. Mitäs tuo eessä painaa? Se on saatana tuo kylä. Tuolla on joku tommonen iso tehdashalli tosiaan. Tuo sähän takanapäin. Sä oot. Mä oon tässä tuun perässä. Joo. Mä jään vilkaseen tonne päin. Näyttää aika kuolemanloukolta. Joo. Ihan totta. Ihan totta puhut. Jeps. No niin, joo. Juostaa sun saatana. Tää rupeaa ottaa vähän kunnon päälle perään. Pikku hiljaa. Mihin päin sä meet? Tässä mä... Hetkinen. Tossa joo. Täällä. Siinä, joo. Tuu tänne. Sä olit siinä puskien takana, niin joo. Huomannut. Kyllä. Okei, siellä näyttää olevan... kylä pahasta. Pieni kylä pahanen. Toivottavasti hyvänen. Okei. Siinä on. Kaksi äijää siinä kurpitsapella. Nurkalla. Missä? Tossa kurpitsapellon vieressä. Kävelee. Punainen talo vasemmalla. Tuolla päin. Joo. Niin tossa joo. Kaksi äijää. Joo. Toinen on lähempänä toinen. Onko tossa kaksi vierekkäin? Oh. Siinä on kaksi vierekkäin. Mä näen, että ne on kiinni toisissaan. Joo, ne näyttää vähän siltä. Tää on ihan täynnä. Tää on ihan täynnä. Kato tonne tuolla pidemmällä tuon mustien talojen luo. Joo, siellä on 5. Mä näen 6. Tuli nyt... Hetkinen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, joo. Siellä on 6 kohdetta. Tässä mennään kyllä vieressä toi autotieltä, pitäisikö mä lähteä vaan... Itseasiassa niitä on 7 tossa noin. Tuolta me tultiin silloin. Jaa, täältä vaan. Tän tien varrelta. Tää on... Joo. Tästä kun mennään suoraan tonne päin. Ylitetään, voitais kyllä tehdä sieltä, ylitetään tie. Ylitetään tie, mennään sinne, niin se kaivos on tossa niinku tän mäen toisella puolella. Okei, tuo oikeallakin on jotain. Joo, sieltä me siis tultiin. Aivan, niin me ollaan tuolta tultu, saatana. Joo. Vittu, mä en edes muistanut. Joo. Onko sä nyt, niin sä sen siinä, joo. Joo. Ihan kun joku olisi kuullut. Joo. Perässä on yksi, juokse vaan. Mettään, ettei kukaan kuule meitä. Joo. Ai vittu. Venä on pysähdy nyt, saatana. Mä en haluta kukaan. Joo, monta siellä on mun perässä? Se on yksi vaan. Onko vittu, saako ammut tuossa? Vittu, se lähti just juokseen. Noin. Katsotaan. Viimeks mä tapoin tässä tosiaan 15. Jep. Ammoin aseeni tyhjäksi silloin. Joo. Oho. Sillä ei ollut mitään. Tää ylämäki juoksu on kyllä aika hankala. Joo. Täytyy ottaa vähän tämmöstä viisto. Sivuaskalta. Viistokävelyä. Jep. Vähän tänne vasemmalle päin itseasiassa voitais mennä. Joo, mä... Joo. Näkee silleen tonne. Se kaivos on, kato, tästä suoraan. Suoraan meidän alhaalla. Joo. Näkyyks tuolla alhaalla ketään? Jos ei. Pitäisikö mennä käymään tuolla alhaalla? Joo. Tutkitaan, jos meillä putos sinne jotain, kun lähdettiin juokseen sieltä. Joo, viimeksi tuli vähän hätänä lähtö. Joo, tästä pääsee tän aidan sisäpuolella. Jep. Joo, viimeksi tuli pikkasen hätänen lähtö kyllä. Pitää tarkkailla ympäristö. En halua ketään ylimääräisiä tänne. Joo. Tää on hyvältä. Hei, zombi. Eiku mitä vittu, joku spawnas tänne talon sisällä. Talon sisällä on joku. Okei. Okay. Tuu jo tässä se opi pikkuovi sitä vasemmalta. Älä käännä selkääs. Eh.
Tai sitten se voi olla ku... Huume kautta kuume houra. Jep, okei. Okay. Mä tuun ovesta sisään. Joo. Täällä on bandage. Oi vittu hei, mä voisin ottaa. Ootas se. Joo. Road Flora. Joo. Lee Enfieldin ammuksia. Mä ajattelin, että mä juon tässä kohtaa, niin mä saan yhden soodakännisten lisää. Joo. Jos mennään aika kova jono. Haluaisit sä niitä revolverin ammuksia? Mä duunasin meinaan tossa oli toi M1911 lipas, niin mä muutin sen tollaseks revolveriammuspaketiksi. Onko sulla vielä niitä ammuksia jossain? Ei enempää. Vaihditko sä tohon maahan ne kaikki? Joo, mä heitin äsken just maahan. Joo. No, siinä on vielä ne Lee Enfieldit. Siinä on Pepsi-kanisteri. Joo, mitä tota... Pudottaa vähän kamaa, sit mä laitan tota niitä sitten tonne reppuun. Joo, mä pistän ton oven kiinni tossa. Mä saan mahdotettua vähän tavaraa sitten itselläni paremmin. Ei. Noin. Onkohan mulla jotain muuta, mitä sinne vois laittaa? On ottaa valmiiksi tähän näin. Olis kiva päästä täyttämään nää vesipullot. Jep. Tässä toi tosta vielä. Joo, mä oon ready. Joo. Epäajalta. Joo. Mennään tän, tuu tän, mennään täältä takaa, jos tässä on joku reikä tässä aidassa. Joo. Vittu, olisko, ei tietenkään. Onkohan täällä ylempänä? Täältä pääsee. Okei. Okay. Jää siihen kohdalle, missä oot, niin mä tuun siitä. Joo. Joo, no niin mennään. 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 Noniin. Hei, nouse sukko ylös, kiitos. Kompastuiks sä taas? Ei, kun saatana, rupes polve kramppaa. Aa, joo. Vittu tätä ylämäkeä. Joo, tää on kyllä aika. Mä mietin vaan, että ollaanko me nyt vähän liian puskassa jo. Niin. Miten, että olisikohan meidän kannattanut lähteä tonne toiseen suuntaan? Se on toinen vaihtoehto se. Tuli vaan jotenkin vähän jokseenkin liian myöhään nyt mieleen tää. Niin tuli. Tota. Mennäänkö tästä alaspäin vähän? Joo. Pääsikö tuut mun mekeen niin? Joo, mä oon tässä joo. Hei, ammuskelua kuulu. Täältä suunnasta. Mä veikkaan, että se on tullut jossain tiellä, ei se täällä metsässä. Se kuuluu täältä oikealta päin. Mä menin kyllä kyykkyyn. Oikealta kuuluu kyllä. Mä en ole kuullut hetken. Äsken kuuluu taas yksi laukaus. Kuulosti pistoolin laukaukselta tosi. Mä en tiedä. En tiedä. Jatketaan vaan matkaa. No, mä lähden sinä alaspäin vaan nyt tästä suoraan. Joo. Tän nopeammin me ollaan alhaalla, niin sitä helpotin paremmin. Jos tässä kumminkin tätä mettän viertä mennä sillä. Jep. No tää zombi... Missä sä oot? Mä oon tässä näin. Tuossa mä... noin kaukana. Joo, mä ajattelin kato... Menee silleen tässä näin niinku... Silleen, että meillä on vähän jotain peittoakin tässä näin niinku... Jep. Mut nähdään koko ajan tie ja rautatie tossa noin. No missä... Aa, nyt sä oot tuolla. Juu, mä tuun peesissä. Ollaan rannassa menee zombeja. Zombit osaa kuulemma nykyään uida. No joo. Punaista ketjua. Joo, pikkusen. Ei se midistä. Haittaa nyt. Tässähän vaan tulee kohta End of the World. Ei tuu. Me ollaan ihan muualla.
Siellä on asutusta, siellä on zombeja. Joo. Me ollaan menossa meinaan siihen samaan suuntaan, mistä me lähdettiin. Alright. Me ollaan kohta kierretty täydellinen ympyrä. Tai ei ihan kohta, on tässä vielä muutama kilometri tarvottavaa, mutta... Sä hiippailet tällainen kyykyssä. Joo. Mä menen, että... Pitää vähän vähemmän ääntä, mutta pystyy liikkumaan kuitenkin suhteellisen nopeasti. Ois. Tuo kävelee kusipää, vähän matkan päässä on hyppiä. Joo. Pitäisköhän toi kävelevä mulkku ottaa pois pelistä ja... Kompastuiks sä taas? Joo. Hei. Hei! Nyt, jep, se ampu sen. Joo, se yksi lähti, se lähti juokseen siihen laukauksen suuntaan. Täällä on äijä, tässä on äijä kanssa. Niitä on kaksi tässä, heti naamaneessa. Missä sä nyt vittu olet? Tässä näin, mä oon ihan vieressä, Missä? Mä oon ihan vieressä. Mä en näe sua missään, siellä. Niin, näetkö sä tuossa suoraan eessä oli kaksi äijä? Joo. Tuo... Oi vittu! Ampuu! Mä sain toisen. Ei vittu mikä taistelu. Vittu, että oli kyllä kuumattava taistelu. Äijä sai ton pyssyn vittu. Joo, tuu tänne vasemmalle. Joo. Näetkö sä täällä? Hetkinen, en. Ah, siellä, joo. Niin. Missähän sä nyt oot? Mä oon tässä vieressä. Niin. Niin joo. Yhdet kävi päälle siinä, ne avas tuolla tulleen. Tuolla sulla alhaalla olisi tämmönen latopaikka vielä. Venas. Joo. Ja tuo ylhäällä mä näin, siellä oli joku ihmeen torni tai joku vasta. Tuu tänne alas, täällä vasemmalla. Joo. Joo, tosiaan ne siis avas tulen ja sitten meidän oli pakko avata tuli ja... Sitten tässä kävi näin, vasta. Että mulla on vähän isompi reppu ja isompi tykki nyt. Jep. Tietää kuka hoitaa ampumisen. Joo, mulla on tässä ihan hyvät määrät lippaita ja mä sain tosta vähän kamaa ja mulla on mitäs nyt tommonen... karttaa ja... Joo, mä sain kartan, kello ja kompassin. No niin, sä oot siellä. Joo. Tää vetää ihan vitu iisisti vaan. Jep. Joo, tää tarkoittaa nyt sitä, että me ei voida luottaa kehenkään. Hyvä tässä toisin. Niin. Me ei tosiaankaan tästä eteenpäin niin kun... Säästetä ketään, ellei se ensin tee sitä liikettä, että hän... Kyllä musta tuntuu, että mä en ainakaan rupee enää odottaa, että joku rupee meitä ampua. Niin, no joo, se on kyllä... Ja mennään takaisin. Joo. Me nähtiin se on, mitä siitä seuraa. Niin, no joo, se on ihan totta. Tänne ei vittu siitä... parane. Siitä seuraa vaan ruumiit. Jep, mennään. Lähetäänkö me... Tuo eessäpäin on tommonen pikku kyläpahanen. Niin... Joo. Kävelään vaikka vähän täällä metikossa, niin kukaan... Joo, se on ihan hyvä idea. Jep, ei vittu. Snadisti pelottaa. Näetkö sä sillä kartalla vähän, että missä me ollaan, me voitais... Joo. Mä voisin... Mennään tähän... Tässä on tää pusikko, mä menen tähän näin... Tähän viereen. Sähän sä oot? Tässä näin... Tähän pusikon vieressä mä voisin... Vähän kattella. Okei. Okay. Mä luulen, että koska... Mun mielestä me lähdettiin nyt niinkun... Tässä on tämmönen kuin Three Valleys. Kolme tämmöstä reittiä. Mä luulen, että me ollaan täällä. Vai? Joo. Joo. Joo, kyllä mä luulen, että me ollaan jossain täällä suunnassa. Veikkaisin. Eli mihin päin mä pitäis lähteä? Mä just voisin vilkaista vielä sen, että tossa ois, kun lähetään tietä seuraamaan, se muuttuu vissiin hiekkatieks. Tuolla on joku tornipaikka. Voi vittu, mä säikä, että se oli joku muu pelaaja, ei ollu. Siellä olisi ainakin semmonen kaupunki. Joku pieni kaupunki. Alright. Lähetäänkö me sinne päin? Voidaan lähteä, me sä ajeta, kun sä tunnet reit.
Selvä juttu. Itse asiassa meidän kannattaa mennä tien tolle puolelle. Jos me nyt ollaan siinä, missä mä luulen, niin... Kyllä joo, me kyllä me taidetaan olla. Mä luulisin. Tää näyttää siltä. Että hyvinkin mahdollistaa. Tossa on tommonen lato. Pitäisikö meidän tutkia? Joo. Mennään itse asiassa ihan toisella puolella. Vähän turvallisempaa. Okei. Onks sä mun peesis? Joo. Mä oon tässä ihan mestoilla. Vittu saatana, taas turvallinen tätä maassa. Siinä, joo. Joo. Shh. Nää ois kuullut kärpäsiä. Merkkinä ruumiista. Ei täällä ole ketään, ei täällä ketään. Niin näy ketään. Ei, pääsee vähän tohon, mitä tossa on muuta. Välillä näihin on päässyt. Ai, joo. Pääs. Se on kii. Jeps, mikä tossa on? Aa, se oli vissi joku ämpäri. Ei, tossa on kana. Mä kans mietin, että onko se kana vittu vai onko se ämpäri. Hetkinen vittu. Täällä olisi järrykannua. Mitäs mä... Okei. Okay. Täällä on kirves, täällä on puita. Me saatais varmaan tehtyä tosta safkaa tosta kanasta, jos... Mulla olisi tässä niinku välineet sitä varten. Tulitikut vaan puuttuu. Olisi aika vitun kova, kun saatais nyt vettä jostain. Mulla olisi kolme... Ai! Ui, ei kai sattunut. Ei. Sais vettä. Onks sulla kirves? Täälläkin on kirves. Oho! Laukasin pyssyvahingossa. Täällä olisi vittu haulikko ja ammuksia. Winchesteri. Hetkinen. Täällä olisi haulikon kuuli. Joo, mä en tarvi. Mulla on tää iso tykki. Joo. Et sä voit ottaa jos tarvii, mutta mä en nyt. Harvinaista ei, kyllä tarvii. Mä saan kirveen nyt messiin. Joo, hyvä. Nyt meillä on sitten periaatteessa tulitikkuja vaille kaikki välineet. Pitäisikö mennään täältä takaa taas? Mihin sä menit? Menas. Mä nappaan tosta itelle kans ton kirveen. Noin. Mä tuun pihalle nyt. Vettä. Hei, jos täällä pääsee täyttää. Yes. Kine, oliks mulla? Mulla on kaksi täyttä kanisteria. Mä voisin siirtää vähän tavaraa tänne reppuun. Voisin tonne yhden soodakanisterin sinne laittaa ja... Ehkä yhdet painkillerit kanssa. Ja itse asiassa mä siirrän yhden vesipullon. Mitä vittua mä sitä vesipulloa siirrän? No ihan sama, mä hörppään itse tästä kans vettä. Ja täytän tän. Noin. No, mulla on ainakin vettä nyt 3 purkkiä. Joo, kyllä mä voin siirtää ton kanssa. Otan ton Pepsin kanssa tohon, niin se voi. Hörppiä. Jep. Hetkinen. Itse asiassa. Itse asiassa mä kyllä nyt nautin vähän vettä, koska nyt kun me ollaan tässä lähellä... Niin joo, nimenomaan. Mä sitä kans mietin. Se nyt ei ole mikään rikos. Mä hukkasin mun toisen vesipulloni. Mulla on niitä 3. Voihan olla, että mulla on tullut. Sä varmaan nappasit samalla vahingossa mukaan. No, mulla on 3, niin sä oot siitä. Joo, mulla on yksi itellä ja mulla on vielä tölkki Pepsiä. Tuolla kans mökki. Joo. Me itseasiassa pitäis lähteä tonne oikeelle, jos... Joo, katsotaan toi vaan nopea, sitten lähetään. Joo. On sä just noin kaukana. Joo. Mä jään vähän tuijottelemaan tänne näitä mestoja. Maisemia. Mestoja, että... Oh, onneksi sulla on hyvä pyssy. Joo, onneksi tuli ihan... Tuli ihan hyvä saldo tästä näin. Jep, onneksi me itse Simo häyhäät.
haukan kanssa. Teikäläinen Simo häyhänä. Siellä ees. Tulee päälle vissi. Joo. Kuole. Pysy sä sen aseen kanssa tässä takana. Joo. Mä vahingossa nappasin mun magnumini käteen. Hei, sieltä vasemmalta tulee äijä. Ei se vissi nähä. Mä ammun sen. Selvä. Osu. Ei. Tää en tiedä mihin sen... Mä osuin. Noni. Älä liiku. Älä vittu liiku. Jää tähän polviasentoon. Mä menin ihan maihin. Joo. Tuijota tonne mun suuntaan. Mä menen käymään siellä. Joo. Ei mitään järkeä. Ikinä mennä. Hei vittu ruokaa. Aa vittu. Sapuska on vitu jees. Tän voi nyt saatana pudottaa, tuolla on tähän mitään. Katsotaan sinulle, täällä vielä muuta ei. Missähän täällä oli se yksi kyrpä? Missähän se täällä on se ruumis? Siinä tossa, vähän sun oikeus. Tossa jo. Onks tällä mitään? Ei vitussa. Näkää paskaa. Mä tuun sinne suuntaan kanssa. Joo, tää on tyhjä, tää on selkeä.